Heipä hei. Katsellaan tänään tuohon rangeriin, niin etujousin kiristys, sitten renkaat paikalleen ja sitten pitäisi alkaa puskulevyä kassaamaan. No eipä siinä kauhean paljon ole kyllä kasaamista, mutta kasataan kuitenkin. Pannaan paikalle ja testataan vähän. Onko se tuolla vinssillä tuo ohjaus tai ylös-alas jo toimii tuolta vaihekepinnupista. Ja sitten pitää alkaa katsella niitä sähköhydraulisia sylintereitä. Ja siinä onkin sitten temppo jee, koska maksaa aika paljon, enempi kuin mitä oletin. Tarvitaan kaksi, eli nyt lapojen kääntöä tai siipien kääntöä. Ja semmoista. Siinäpä ne tärkeimmät. Laitan toukille. Eli täällä Polariksissa on tämmönen säätökiekko täällä jousen alapäässä, mistä voi tätä jousen tiukkuutta säätää. Eli tätä kun pyöritetään niin myötäpäivään, niin täällä on niin se kaikista tiukin asento. Ja sitten täällä se on niin kaikista löysimmässä asennossa. Sitten kun nyt tulee painoa tuo puskulevy myötä tähän keulaan, niin kiristetään nämä ja laitetaan tuolla taakse sitten samaa hommaa. Ja enpä tätäkään aikaisemmin tehnyt ja voisin kuvitella, että jos jousipuristimella pikkusen kiristää, niin se voisi helpottaa tuota. Ja ehkä tähän joku haka-auain kuuluisi, millä tämä tehdään, mutta mulla ei tuommoista haka-auainta kyllä ole. Mutta katsotaanpa, miten se onnistuu. Joo, se tuon jousi kääntyy kyllä mukaan tuossa. Ja haittaako se mitään? Toiseksi tiukin mä saan sen. Mä mietin, että pitäisikö se jättää siihen. Kun ei tiedä yhtään tuotetta paljonko se. Paljonko se vaikuttaa? Mutta joo, siinä on tosiaan tommoset loveet ja nyt se olisi niinku toiseksi tiukimmassa asennossa. Jätetään siihen se, niin tämä on kuitenkin kohtuun nätti homma tehdä. Niin.
Joo. Eli nuukki on toiseksi tiukimmassa. Sitten otetaan vielä tuo jousenpuhistin pois tuosta. Varmaan tämä menisi ilman tuota jousenpuristin toki, mutta ainakin nyt se oli kevyt käänteko. Mulla ei tosiaan noita oikeita KM-motteripihtejä ole tuossa olemassa. Eikä tsin. Sitten pannaan rengasta paikalle. Lasketaan alas. Laitetaanpa renkaat momentille. Polariksen näihin renkaisiin, niin mä en muista paljonko pitäisi olla. Alumiinivanteita yleensä vetään tommoseen 120 newtoniin suunnilleen. No nyt mä laitan nämä 120 ja pitää vielä tarkistaa sitten tuolta, paljonko se oikeasti on. Eli pulttikonnellahan mä en koskaan jää näitä niinkö hakkalta kiinni, vaan mie vien ne vaan tuolleen niinkö heppiin. Ja tässä samaa homma, että on mönkijän vanteet ja alumiinivanteet kysymyksessä. Jäi katsiin. No niin, siinä oli momenttiin vetoren kalkissa. Momentti auamista sitten muistutuksena kaikille. Aina pitää päästä paine pois, ettei jousi kuolleen. Muuten ne ei näytä oikein. Niin, siinä oli periaatteessa koko operaatio. Keskikiintyslevyn laitto ja etupään jousien kiristykseen. Ja heipä tossa. Lähdetään laittamaan ruokaa. Tytölle ja rouvalle menivät lenkille, niin kuulemma piti ruoka laittaa. Niin, minäpä lähden tekemään sitä ja sitten aletaan laittaa tosiaan tämä puskulevy kassa. Ei pitäisi ole paljon kassaa laittamista. Varsi kiinni tuonne alle ja sitten pannaan nuo levyt tuohon paikalle ja tukirauha paikalle, kun vielä ei ole sitä sähköhydraulisia sylintä. Eiköhän ne siitä. No niin, jatketaanpa tätä puskulevyhässäkköä. Ei kai siinä. CLS-osaat ja minäpä nappaan nämä tuohon ja aletaan touhuille. Eipä tästä ole oikeastaan mitään muuta osa sanoa, kun katsellaan vähän ohjeita tuossa välillä ja pistää musiikit soimaan itselle. Ja. Semmosta.
Joo, ei tuo mitään tuo GoPro 10 kanssa koko ajan valittaa vaan, että se kuumenee ja sitten se sammuttaa itsensä. Siinäpä se sitten on. No, toivottavasti tuo vanha Hero Nelone on pelannut tuossa jättänyt tästä. Laitetaanpa kättä. Niin ottanut time schedule modeja, niin kuin metsä meni sanoo. Toki sillä se time schedule mode tarkoittaa sitä, että se voi istuttaa taimia. Yhdellä kädellä vähän vaikea. Eli tähän tämä tappi pakattiin tähän keskelle. Ja no, en tiedä. Voisihan ne taas niinkö helpomminkin asiat tietenkin aina mennä, mutta tuota ei ihan nyt tähän mennä. Ja sitten jos miettii tuota. Tämä keskikiinnitys tukkiin tätä. Niin kuin paikalleen laittoa, niin on muuten työmaa laittaa yksin paikalle. Ei voi muuta sanoa. Ja sitten minut vähän yllätti tämä, että tämä etenemä on näin hemmetin pitkä. Oletin kyllä, että tämä on paljon lähempänä tuota keulaa, mutta ei nyt voi mitään, se on siinä. No niin, minäpä jatkan tästä ja aloin laittaa nuo. Mikkähän on säätöraudat tuohon vielä paikalle. Katsotaanpa mitä sitten keksitään, vai keksitäänkö mitään. Eli viimeinen osa puuttuu, niin tähän tulee tämä kumi. Ja minä ajattelin näin, että se tulee tänne taakse, tai päättelin niin kuin viien puolesta, tulee tälle puolelle. Ja nämä kiinnitysruuvit siten, että tulee niin kuin täältä, ja sitten kumi taakse prikka ja tuo kiristys. Mutta tässäkin on nyt taas sitten, kun tuo GoPro-akku on, me ei tiedä mikä tuossa, se valittaa koko ajan, se ylikuumenee, mutta sekin kyllä vituuttaa. Meinaa sen verran kallis keksintöjä, jos ei sillä voi kuvata, niin joo. Niin onhan se nyt aika paskaa. Mutta minäpä kokeilen nopsaa hoitaa, jos se ehtisi vähän aikaa edes kuvata tuo GoPro. Keskikummikin on nyt paikallaan ja nyt se olisi kokonaisuutena asetettu paikalleen ja kyllä minä siinä pari päivää tietenkin kauhuin. Ja
Tuo pitää säätää tuo, että se ottaa tuo. No. Ja se ei vet tota pyssäyttää sen tuohon tuo kumiin sen jäljen tiukalle. Onhan tämä jäätävä iso puskulevy. Ja. Kiitos kun katsoit taas videon ja aletaan oottele, että talven lumeet tulisi. Siinäpä sitten. Kiitoksia katselusta.